Tervetuloa kanavalle. Haluatko sä kierrellä Euroopassa matkailuautolla, tutustua viinitiloihin, maatiloihin, Italiassa vaikka parmesaanifirmaa, joku maatila, joka tekee parmesaanijuustoa tai ilmakuivattua kinkkuu, tai Espanjassa vaikka jotain viinitiloja tai oliivitiloja. Nyt mä kerron, miten sä voit ihan ilmaisiksi matkailuautolla. On tällainen yhdistys kuin FEFI. Se on kai jonkunlainen, mä en tiedä sen tarkemmin tästä FEFistä, mutta se yhdistää nämä kaikkien maiden nämä tämmöiset, miksikä näitä nyt sanotaan. Joka maalla on tää tämmönen palvelu, että sä voit ostaa vuosijäsenyyden vaikka Saksaa ja sitten sä saat sieltä kartan, johon on merkitty kaikki maatilat ja sitten sä voit mennä sinne maatilalle yöpyä siellä 24 tuntia ilmaisiksi. Sun ei ole mikään pakko ostaa sieltä mitään sieltä maatilalta eikä ei ole mitään velvoitteita muuta kuin osata käyttäytyä. Niin tää FEFI on semmonen, että jos sä menet fefi.eu, niin täällä on countries, sä avaat siitä, niin siellä on Ranska, Saksa, Tanska, Espanja, Ruotsi, Itävalta, Englanti, Sveitsi, Norja, Italia. Täältä pääset vaikka Ranskassa on French Passion ja mulla on itellä ollut tää French Passion, sit mulla on ollut Italian Fattore Amico. Se ei ole enää nykyään Fattore Amico nimellä, vaan se on Agricamper Italia nimellä. Se löytyy täältä samalta sivulta. Ja esimerkiksi tää Ranska, tossa näkyy, siinä tulee tollanen passi, siinä tulee tollanen kirja ja applikaatio. Sä voit ostaa joko ton kirjan tai applikaation tai joissain maissa joko applikaatio näyttämällä tai sitten jossain maassa niin saattaa joutua toi passi tai tollanen kortti, mitä sä sit näytät, että sä kuulut tähän yhdistykseen, että olet maksanut vuosimaksun ja olet oikeutettu yöpymään siellä. Ei meillä ollut ikinä mitään ongelmia sen kanssa, ei mitään kyselyä eikä mitään, että sen kun meni vaan, mutta tää Ranska maksaa 33 € vuosi. Ja siis näitä paikkoja on tuhansia Ranskassakin, että tuossa on toi karttakin, mikä näkyy, että se on aivan noita täpliä täynnä ihan joka paikassa. Helposti pystyy matkustaa silleen, että yksi yö täällä, sitten seuraavaksi yöksi menee toiseen paikkaan ja niin poispäin. Ja se voi ehkä pitemmän päälle olla vähän rasittavaa, joka yöksi mennä aina uudelle tilalle, mutta on vaikka 1-2 yötä puskassa siinä välissä ja sitten menee taas uudelle tilalle. Niin se on mun mielestä aika hieno. Ja sitten Saksassa on myös Landvergnügen. Ja siellä on, oliko 1500 paikkaa. Ja sit jos ostaa tän Saksan paketin, tää oli vähän kalliimpi, tää oli 69 € vuosi, mutta se sisältää myös Itävallan ja Itävallassa on 500 paikkaa. Ja Itävaltahan on aika hieno maa, että sinänsä niin mun mielestä ei ollenkaan huono. Ja Saksa on myöskin hieno maa. Kaikenlaista on viinitilaa ja on kaikenlaista tilaa. Leipomoita ja suklaatehtaita ja sitten Tanska. Mä en nyt näitä ala sen tarkemmin käymään niin kuin joka maata läpi. Tanska on pintrip.eu, mutta tää Espanja on ehkä vähän semmonen tuntemattomampi monille, siis tämä Espanjan palvelu. Et Ranska ja Italia, varsinkin Ranska on erittäin tunnettu karavanareiden keskuudessa, että monet tietää sen Ranskan. Espanjassa on myös Spain Discover, Espanja Discovery. Ja Espanja maksaa 30 vuosi. Ja se löytyy espanja-discovery.es. Ja sielläkin on viinitiloja, ravintoloita, oliiviöljypaikkoja ja maatiloja. Että varmasti aika suosittu. Ruotsi. Sitten tossa oli tosiaan toi Itävalta.
Yhdistynyt kuningaskunta ja Irlanti. Olisikohan siellä viskitislaamoita? Se voisi ollakin aika. Tosiaan Sveitsi. Sveitsi oli 48 €. Niitä on vaan 50 paikkaa, mutta aika pien maahan se on, että sinänsä kyllä sekin ihan riittävä on. Ja näyttäisi olevan kartan mukaan vähän enemmän tuolla lännen puolella, Länsi-Sveitsissä. Muutama sitten tuolla ihan Etelä-Sveitsissä. Ja se on tosiaan swissterror.ch. Norja, 150 paikkaa. Ja näihin tulee aina joka vuosi päivityksiä. Jotkut tilat jää pois, joitain tulee lisää, että se vähän muuttuu aina. Että tilanteiden mukaan tossakin kartalla näkyy, että on tuolla ihan pohjoisessakin pari paikkaa, mutta lähinnä ne tonne etelämpää Oslon ympäristöön keskittyy. Nordtrip.no. Ja sitten tää Italia, mikä mulla on ollut kans. Siellä oli parmesaanipaikkoja ja italialaista salamia ja ilmakuivattua kinkkua ja viinitiloja ja kaikki. Oli aivan mahtavaa. Tässä on, että 430 paikkaa, mutta yli 1500. No tarkoittakohan se sitten, että jos jossain maatilalla on vaikka kolmelle paikat, niin tuossa on 1500 vapaata paikkaa, 430 hostia. Italia maksaa 35 €. Ne on tuossa 30 hujakoilla ja sitten toi Saksa plus Itävalta, se oli sen 70. Ja agricamper.com on sitten toi Italian osoite. Sieltä saa sitten noista nettiosoitteista saa tilattua sen, että kannattaa katsoa, että riittääkö se, että sen netissä maksaa ja sitten sä saat sen maksullisen applikaation käyttöön ja sitten sitä applikaatioa näyttämällä pääset sinne tilalle, vai pitääkö sitten jossain, olisikohan, nyt en muista minkä maan palvelu tarvii sen fyysisen kortin, että sit sun pitää etukäteen se olla tilannut, että sä saat sen passin kotia ja mukaan lompakkoon sitten, mitä voit näyttää. Meillä aikoinaan meni niin, olisiko se ollut Ranska, että meille ei ehtinyt tulla se kortti postissa, niin me oltiin asiakaspalvelun yhteydessä, niin ne lähetti meille sähköpostilla sellaisen PDF-tiedoston, jossa oli niin me käytiin tulostamassa se papru sieltä sitten, niin siinä oli sitten se meidän passi tavallaan printattuna itse. Kyllä se niinkin onnistuu. Jos olette vaikka jo reissussa, niin kyllä se jotenkin onnistuu. Olette asiakaspalveluun sit vaikka yhteydessä, jos ei se virtuaalikortti riitä. Mut esimerkiksi Espanjassa on paljon porukkaa tälläkin hetkellä, niin toi Espanja Discovery, se on aika hyvä homma. Ei tosiaan ole mitään ostopakkoa, sinne ei mennä silleen, että sun on nyt ostettava, eikä ne pahastu siitä mitään, että et sä osta. Joissain paikoissa meillä oli esimerkiksi Ranskassa viinitiloilla, oli ihan maistiaiset siellä ja sai maistella. Ja, no kyllähän se sitten tietää, miten siinä kävi, että kyllähän siellä sitten pullokouras lähettiin ja joskus 2 pulloa, että jos oikein hyvää oli. Sitten tietysti jos on joku Italiassa, muistan kun oli parmesaania ja salamia siellä ja ilmakuivattua kinkku, niin kyllähän sitä parmesaania nyt tuli ostettua. Sehän on ihan selvä. Ja sitten asuntoautossa tehtiin pastaa ja oli hyvät parmesaanit ja siellä niin Italian maaseudulla. Kyllä oli elämyksien elämys. Kyllä mä suosittelen ihan ehdottomasti ja aion itsekin nyt Sofian kanssa otetaan varmaan Saksa, Ranska, Italia, Espanja. Nämä maat ainakin. No eipä noita muita Ruotsiin, kuka nyt Ruotsiin menee muutenkaan. Suomesta en tiedä, onko Suomessa ollenkaan mitään tämmöistä, että tää on vähän semmoinen takapajula, että tänne kaikki jutut tulee, kuten kaasutankkauspisteet esimerkiksi, niin aina jäljessä kaikkea muuta, mutta ehkä Suomessakin saadaan joku tämmöinen palvelu jonain vuonna.
Ehkä ne tulee sitten sen kaasutankkauspisteiden kanssa samaan aikaan. Mutta tämmönen mä halusin jakaa tällaisen nyt kaikille. Menkää fefi.eu-sivulle. Sieltä on helppo sitten lähteä sukeltaa, että mihkä, jos haluatte Italian, niin nämä kaikki maat löytyy täältä yhden sivun alta. Niin ja siellä on sitten linkit eteenpäin, että minkä maan palvelu haluatte ja menette sieltä sitten ostamaan. Tämmönen. Kiitos kun katsoit tämän videon ja infopläjäyksen ja tilaa kanava ja tykkää videosta ja heitä jotain kommenttia. Ootko ikinä itse ollut näissä maatilamatkailuissa mukana?